os. Mulla samassa paikassa kuin eilen, mutta nyt on hiukan eri tunnelmat. On kovan painonvedon sijasta löytynyt kultaista vyötä lanteelle ja pizzaa käteen. Elikkä tuli saavutettua taas yksi tavoite ja voitettua ammattilaissarjassani Naga lukkopainimestaruus. Siellä ei ollut hirveästi porukkaa sarjaset. Jos aloittelijasarjoissa oli enempi väkeä, mutta tuohon eliteen, tai ammattilaisiin oli tullut viisi äijää. Mutta en mä antanut se haitata, että ekas oli M3 vastassa. Semmoitin käsilukon jossain minuutissa ja sitten tuli joku ruskeavyö Puolasta ja mä raiskasin tonttiin ja vähän mökläilin ja sitten kaivettiinkin takakuristus siitä. Enpä tiedä, tämä mestaruus tuo vähän julkisuutta, että mentiin tähän paikalliseen Kaspias pizzeriaan ja äijät otti siellä heti kuvaamusta ja sanoi, että ne teettää sen sinne pizzerian seinälle, että he sai mestarin nyt syömään ja on muuten hyvät pizzat, täytyy sanoa. Joo, Pärnulippiskin on nyt päässä, että Jani Häkille vaan terveisiä. Et kyllä se löytyy sieltä, että ei palkintopallille mun antanut se päässä mennä, mutta. Huomenna on sit vielä puku päällä, näytetään, että mä saan vielä jujutsua ja haetaan sieltä vielä mestaruus kotiin. Juha Käälle muuten erityisterveistä. Os.